Mihinkäs sitä nyt noin Seksikäinen ja raiskajana ollaan menossa. No mulla on treffit Karvasen alaikäisen kanssa. Se siis soitit. Oonalle. Niin, ajattele, jos me ei oltais törmätty takahuoneeseen, niin mä en ois koskaan saanut selville, että Oona ei ikinä saanut mun makuuhuoneeseen. Mutta sinäkin 6 kiloa. Kyllä sä oot melkoinen pedofiili. Niin. Vai joko sä nyt yhtäkkiä oot unohtanut sen, mitä paskaa se nainen sulle teki? Jokainen tekee joskus mustaherukkamehua. Mutta sinä mäkätät ja määräilet. Entäs Kari sitten? Miten sä luulet, että Kari suhtautuu? Junan eteen. Kyllä mä uskon, että Kari sentään antaa mulla olla rauhassa, mutta ainakin lopulta. Aika suurta räjättä sä läheisiltäs vaadit. No mä nyt on menossa vaan tappamaan Helena, emme vielä yhteistä kostosuunnitelmaa suunnitellaan. Seppo, hei, mä nyt ajattelen tässä vaan sun takalistoa. Et sä taas joutus takahuoneeseen. Tänä iltana pöytä 2. Mitä? No ei. Mitä helvetti? Terve. Vai että deittiä pukkaa? Pukkaa, eikä ihan mitä tahansa. Kiisseliä. Huomas niin. Toi on varma meistä mikä ihan perusruokalla. Voi helvetti. Kaasa Mauritsi on yksi tän kylän parhaista vankiloista. Tää on törkeä ökypoikka. On kaviaaria, on tryffeliä, champagnea ja vaikka mitä muuta kallis. Ei kuule haittaa mitään. Tää on sen tason leidi, että sille kelpaa vain laitella. Okei. No, ei kai sitä muuta kuin parhaita kanalikkoja tapailla. Ei, mutta jos totta puhutaan, niin tänä iltana mun on vihdoin aika näyttää tälle naiselle. Kaapin paikka. Sulle mä näytän kohta tuota ovea ja vielä pesäpallo mailalla. Okei, sori. Niin, kerro, mitä aiot näyttää? Sen vaan, että miksi jäädä haikailemaan märkkäreitä, kun voi meikäläisen kanssa lähteä kohti. Helvetti. All right. Kuulostaa hyvältä. Hauskaa iltaa. Niin oliko toi kahvitarjotus vasta tippumaan? Totta puhuen, kyllä mä ajattelin kokeilla, että voisiko täällä vielä keittää. Joo, mä laitoin jo. Mitä sä oot noin paniikissa? Ei isä teitä syö. No ei, mutta kyllä sä tiedät, miten Kari se voi joskus olla. No joo, mun poikaystävistä. Mutta sä oot sen isä eikä toisinpäin. Hyvä kun tulit. Mulla on Lisää velkaa. Jaa. Onko Stuba kuollut ja kuopattu? No juu. Röllityttö. Tää oli huono idea. Niin oli. Mitä toi täällä tekee? Kari, koita nyt käydä. Rauhoittua! Mitä paska? Voisiko joku kertoa mullekin, että mitä täällä oikein tapahtuu? No niin, Oona on keittänyt lesbot. Me menemme tuonne keittiön puolelle, juomme komot ja keskustelemme heterosta. Mä en juo ton kanssa huumeita. Siinä tapauksessa mä haluan keskustella sun kanssa aafeesta. Kyllä. Olen juonut. Ole hiljaa takahuoneeseen. Miksi just takahuoneeseen? Ismo, Pysy nyt poissa tästä. No en!